Terve vaan kaikille, se olisi Ukitsevainen tässä. Tämän videon myötä jatkan tätä blogger-videosarjaani, mikä nyt on ollut pari kuukautta hiljaiselolla, koska en ole vain yksinkertaisesti jaksanut kuunnella omaa ääntäni editoinnissa. Nyt ajattelin, että tämä voisi nyt jatkaa. Ja tämän videon aiheena on ulkoasu. Täältä bloggeriin kirjaudut, se tuttuu nyt tekstit kenttään, sieltä vaan tässä vasemmalta valikosta valitset ulkoasun. Ja siinä pääset tälle sivulle, missä on tämmöisiä bokseja. Ja tämän avulla sinä pystyt muokkaamaan sinun blogiasi. Ja sitten tietenkin teemassa sitten pystyt muokkaamaan vielä lisää. Mutta käydään nyt tämä ulkoasu eka. Ja mitä kaikkea gadgetteja tänne kannattaa laittaa. Et täällähän on alkuun on vähän näitä. Että tämä alatunniste, mitä ei saisi pois. Sitten täällä on sivupalkissa on tietoja minusta ja blogiarkistoja. Sitten on otsikko täällä ja navigointipalkki ja vavikon. Aloitetaan vaikka täältä ylhäältä ja mennään alaspäin. Käydään ekana nää läpi, mitä tää blogissa on jo. Ja sitten lisätään omasta mielestäni hyödyllisiä gadgetteja. Mutta sen pitää mitä puheita käydään vaikka tän ensimmäisen kimppuun, eli vavikon. Et mikä tää vavikon oikein on? Niin tämä on tämmöinen pikkukuva, mikä näkyy täällä selaimen välilehessä tässä ennen tätä välilehen nimeä. Eli jos avataan vaikka tämä blogi, niin se on tämä pikkuinen bloggerin kuva. Ja se on minun mielestä hyvä laittaa oman näköiseksi, koska aika monessa blogissa on vaan tämä pelkkä bloggerin oma automaattinen vavikon. Niin jos sulla on monta blokkerin blogia auki, niin sit se pystyt tunnistamaan, jos tää kumminkin tekee, että tuleva, ne pienentyy tollei, että sit nää lukee, mikä siinä on, niin sit se tunnistat tosta vavikonista, mikä blogi on kyseessä. Pistääpä näitä nyt pois. Niin, täällä tosiaan muokkaa, että tässä on just, että käytän 4-muotoista kuvaa, jonka koko on alle 1000 kilotavua. Niin kuin random timing kanssa, niin mulla on vaan R ja T siellä vavikonissa mustalla fontilla ja sitten se tausta on semmonen just se ruskea. Niin ei sitten tarvi sen vaikeampi olla. Mitä simppelimpi, niin sitä parempi. Et ei kannata tehdä mitään semmoista tosi tarkkaa kuvaa, kun se on kumminkin niin pieni. Loppujen lopuksi toi vavikon. Painetaan peruuta. Sitten seuraavana tämä navigointipalkki. Elikkä siitä on kyseessä tämä täällä ylhäällä, missä blokkeripainikeja, etsiä, Google Plussa ja lisää ja just näitä asioita, niin sä pystyt valitsemaan täältä sen asetuksista, että minkä värinen se on, että onko se sininen, veike, musta, hopea, läpinäkyvä, vaalea, läpinäkyvä, tumma vai ei käytössä. Itse suosittelen just tätä läpinäkyvä vaaleaa, koska vielä ainakin välillä meen just blogeihin ja sitten mä vaan painan tätä seuraava blogi. Kun jos mulla ei ole mitään muuta tekemistä ja haluaisi jotain uutta seurattavaa tai luettavaa. Mutta tietenkin, jos se ei sovi sun blogin ulkonäköön, niin se voit ottaa sen täältä pois käytöstä. Klikkaat vaan tästä ja tallennat. Mie menen tuolla läpinäkyvällä. Tallennetaan vielä sitten. Sun tulee tallennus. Ja sitten muutokset tällä elementtiin. Läpää. Ja sitten siinä olisi just linkki esikatseluun. Ja aina kun tänne tekee muokkauksia, niin sitten kannattaa tämä tallenna-asettelu. Niin tästä kannattaa painaa, että sitten se tallentaa ne muutokset. Ja seuraavana tämä ylätunnise kautta otsikko. Sitten kun painaa muokkaa, niin siitä aukeaa tämmöinen ikkuna, niin kuin noissa aikaisemmissakin. Ja täältä sä pystyt muokkaamaan blogin otsikkoa, blogin kuvausta, kuten esimerkiksi asetuksista. Mutta tämä saattaa olla välillä nopeampi, kun käy tuo asetukset läpi ja etsii sieltä se oikein kohta. Sitten tämä kuvakohta on just se, semmoinen kuvapanderi, niin kuin esimerkiksi random timeissa se ylätunniste on. Niin se pystyy just tietokoneelta etsimään sen tai sitten itsemään verkosta. Mutta itse en ole saanut tätä verkosta toimimaan, että se aina häröilee jotenkin se kuva. Et suosittelen etsimään tietokoneelta valitsemaan tiedosto. Että tässä kun painaa valitse tiedostopainikkeesta, niin siitä okei tämä sinun tiedostot, että sä pystytät just etsimään sen banderin, minkä sä haluat, klikkaat siitä avaat ja niin poispäin. Ja sitten tästä on seuraavana mainospaikka, se liittyy tähän kuvaan, että niin itse käytän
lisäkuvaus kuvan jälkeen. Et siihen tulee tosiaan se kuva ja sitten siinä ajoissa se pieni, mikä, missä muodossa minun random timein esittely toi blogin kuvausteksti onkaan. Niin, tämä otsikko ja kuvauksen tilalle, niin se kuva peittää just tämän otsikon ja blogin kuvauksen. Ja sitten tämä ylin taitaa olla se, että se menee tosiaan blogin otsikko ja blogin kuvauksen taakse. En sitten tiedä, miltä se näyttää, en ole ikin kokeillut sitä. Joko tämä otsikko ja kuvauksen tilanne tai lisäkuvauskuvan jälkeen. Ja itse en ole ainakaan tarvinnut tätä pienennä sopivaan kokoon kohtaa tästä, että kuva pienennetään 752 kuvaa pistettä leveäksi, koska se minun kansikuva on niin kapea jo muutenkin. Mutta jos tuntuu, että se on kauhean leveä, se sinun oma, niin kannattaa kokeilla, että sopiiko, tekeekö tämä hyvin sen pienennyksen vai kannattaako sinun itse pienentää sitä sinun omissa kuva-editointisovellutuksissa. Mutta ei tässä sen enempää. Painetaan peruuta ja sitten mennään seuraavaan, eli tietoja minusta, eli profiili. Että tää on tosiaan tämmönen, sen pystyt täältä vaihtaa ton otsikon. Sitten tässä näyttää, niinku missä muodossa näytetään, että siinä on just tuo mun nimi. Ja sitten siinä olisi niinku vähän pieni kuvaus, minkä sinä olet tämmönen sinun blogger-profiiliisi itsestäsi kirjannut. Niin se näytetään tässä. Tietenkään nyt kun mulla ei ole sitä ollenkaan, niin siinä näytetään vaan niinku pelkkä minun nimi. Ja sitten se pystyttäisi määrittämään näytön asetukset, että siellä näytetään tietoja minusta. Tai sitten näytetään sijainti, että tietenkään tätä sijaintia itse en suosittele käytettävän, koska no ei sillä, ei se yleensä näytä, että mulkin näyttää netti-IP, niin näyttää, että mä olisin Helsingissä, vaikka en ole. Että sinänsä se voi olla ihan hyvä pistä sijainti, mutta itse en suosittele sitä ollenkaan. Ja sitten tietenkin täällä näissä katkadeissa osassa, mitkä just pystyy tämmöinen, sieltä on harmaa, että niitä pystyy siirtelemään, niin niitä pystyy poistamaankin. Että jos sit haluaa, että sulla on tämmönen tietoja boksi sinusta, mikä on tämmönen blokkeri niin valmis, että sä haluat kysyttää omaa, niin sä voit poistaa tämän. Se kysyy vielä, että haluatko varmasti poistaa, niin paat vaan ok. Siinä menee vähän aikaa ja se on poistettu. Tosiaan navigointipalkkia, sitä ei pysty poistamaan. Ylätunnistetta ei pysty poistamaan. Alatunnistetta ei pysty poistamaan, eikä sit tietenkään blogitekstejä. Että tosiaan näitä, mitkä itse pystyt valitsemaan sinun blogiin, mitkä pystyt poistamaan, niin sinä pystyt näitä siirtelemään vaan raahaamalla sinne, minne sinä haluat näitä. Tämmöinen pikkuinen tähän väliin. Niin tosiaan tämä blogiarkisto, niin tämä sitten näyttää tosiaan näitä sinun blogitekstejä, mitä sinä teet. Että tässä just on, pystyt avaamaan näitä ja sitten tulee nämä otsikot ja niissä pystyt klikkaamaan ja pääset siihen blogitekstiin. Niin sinä pystyt otsikkoa taas muokkaamaan täällä, sinä pystyt vaihtamaan tyyliä, että on se hierarkia, mikä mun mielestä on ehkä parhain näistä. Onko se flätti vai avattava valikko? Itse suosittelen tätä hierarkiaa. Tämä on helppo, että sinä saat just niin paljon näytille tässä, kun tarvis. Sitten sinä pystyt asetuksista, että näyttää tekstien otsikot. Sinä voit ottaa sen pois. Minä suosittelen, että se on, koska se, että sinä klikkaat tuossa kuukaudessa, niin sitten sieltä tulee nämä kaikki. Et jos sieltä tulee tiettyä blogitekstiä, niin sitten tämä on ihan mahtava tämmöinen. Sitten se pystyt vaihtamaan, että näytetäänkö vanhin teksti ensimmäisenä. Eli sitten sinne tulee tämmöinen käänteinen järjestys. Sitten arkistointiväli kuukausittain on ihan hyvä. Mutta jos sinä kirjoitat paljon, että usean blogitekstin viikossa, niin sitten voi olla järkevää käyttää viikoittaista. Tai jos sinä kirjoitat tosiaan päivittäin, että sinulla tosiaan elät blogillasi, niin sitten varmaan päivittäin sopii sinulle sitten vielä paremmin. Mutta jos se tosiaan katsot tätä grafiikkablogina, niin sinne ei yleensä tule kovin paljon blogitekstejä, että kuukausittain on ihan hyvä. Sitten sinä pystyt päivämäärän muotoa vaihtamaan, sinä pystyt vuoden, että miten se näyttää 2006 vai 06. Sitten suosittelen ihan tätä koko vuosilukua. Ja sitten pystyt näissä kuukausissa välttämään, että miten ne näkyy, että näkyykö tammikuu vai tammi vai. Tietenkin jos siellä ajat täät 06, niin sitten pystyt kuukausissa laittamaan, että täät just tammikuuta 2016. Että tämä saattaa olla ehkä, tai no en mä tiedä, se on vähän makukysymys, miten tykkää just tästä, mikä tää on alun perin. Mutta jos sinä teet muokkauksia, niin sinä voit yhtä hyvin painaa peruuta painiketta. Tai sitten sinä voit tietenkin panata olemaan, mitä sinä haluat tehdä. Peruutetaan se. Sitten käy vaikka tämä blogiteksti tästä. Siinä ei ole kovinkaan paljon, tai on siinä jonkinasteisesti asetuksia.
No, ensimmäisenä tässä on etusivun tekstien määrä. Niin, monta tekstiä siinä näkyy. Esimerkiksi minun näkyy 5 tekstiä random timeissa. Sitten tietenkin pystyt vaihtamaan, jos kirjoitat paljon. Tai en nyt sano, että voit vaihtaa lähetyspäiviä. Eli 7 lähetyspäivää. Eli noin viikko. Viikon postaukset näkyvät, mutta itse asiassa tämä teksti on ihan hyvä. Viestisivun linkkiteksti, tämän pystyy muokkaamaan. Eli tämä on just se teksti, mikä tulee näkyviin, kun lisäät väliin sun blogitekstiisi. Eli se niin sanotusti leikkaa sen blogitekstin. Minä olen ruvennut tota nyt käyttämään, koska näin kumminkin mun blogitekstit yleensä on niin pitkiä. Niin ne olisi vanhemmissa, niin ei tarvitse niin paljon rullailla ees taas. Sitten tietenkin viestisivun asetukset. Siellä pystyt tästä valitsemaan ne, mitä siellä haluat, tai poistamaan valintoja. Että jos et tarvii jakopainikkeita, siellä pystyt ottaa ne pois. Että täällä tosiaan sitten allasvetovalikoista aukeaa tämmöisiä erilaisia vaihtoehtoja. Eli esimerkiksi tämä päivämäärä tässä ensimmäisenä on just se päivämäärä, milloin se blogiteksti on tehty, että missä muodossa se on. Että täällä alhaan sitten siihen näet tämmöisen esikatselun. Tosiaan tässä ylös tulee just tämä päivämäärä, milloin tämä blogiteksti on tehty. Sitten tulee otsikko, sitten tulee tämmöisiä työkaluja, mitä sinä haluat tähän laittaa, blogiteksti, täällä on lisää näitä. Ja näitä sinä pystyt tosiaan tekemään niin, että sinä vaan vetelet näitä, just näitä, mitkä on katkoviivan sisällä, toiseen katkoviivan sisään. Pystyt tekemään semmoisen, minkä sinä haluat. Että sitten tosiaan täällä on tekstikenttiä, jota sinä pystyt sitten vaihtamaan, että vaikka täällä heitetty, niin pystyt vaihtamaan kirjoittanut. Tämä kohta kertoo, kuka on sen blogitekstin tehnyt. Että jos sulla blogissa useampi tilillinen, niin sitten näkee, että kuka sen oikein on tehnyt. Sitten tietenkin on kellonaika. Se taas pystyy vaihtamaan, miten se näytetään. Tuohon pystyy taas vaihtamaan tekstin. Sitten tämä kommenttia. Niin tosiaan siitä sitten pystyy painamaan, niin pääsee suoraan sinne kommentointiosioon. Linkkejä, tunnisteet. Nämä tunnisteet on hyvä olla, koska nämä on tosi kätsyjä. Esimerkiksi mullahan on just se tunnisteet, että ylimaalinen ja kasvit ja kortit ja mitä kaikkea siinä on, niin kuin just näitä tapahtumien tunnisteita, niin siitä esimerkiksi just kasvit painamalla, niin sinä pääset selaamaan kaikki kasvitunnisteella täkätyt postaukset ja etsimään sieltä sen oikein, mitä sinä olet etsimässä. Eli tämä on ihan hyvä käyttää näitä tunnisteita blogissa. Sitten tämä toiminnot, eli tämä on vähän, mitä sinä haluat tehdä, että mullahan on just Random Timeissa mielipide, eli hyvä, ok, huono, niin se on just tämä toiminnot kohta. Ja sitten jos nämä, mitkä tässä on valmiina, hauska, mielenkiintoinen, siisti, ei ole sun mielestä, tai ei käy sun blogiisi, niin tässä vaan painat muokkaana piskaska, ja siitä aukeaa tämmöinen tekstikenttä. Sitten vaan kirjoitat siihen ne äänestysvaihtoehdot, erotat ne pilkulla, ja se on sillä selvä. Sitten näytä pikamuokkaus, tämä näkyy tosiaan vaan sulle, eli käyt sun blogia katselemassa ja huomaat, että siellä onkin kirjoitusvirheitä, niin sinä pystyt vaan nopsaa tästä painamaan. Jos olet tietenkin kirjoitunut bloggerin sisään ja pystyt tuossa painamaan, niin sinä pääset suoraan editoimaan sitä tekstiä. Näytät sähköpostilinkit blogiteksteissä. Tätä en ole ikin käyttänyt, joten en tiedä, miten tämä toimii. Sitten tietenkin näytät jakopainikkeet, niin siellä on Gmailia, bloggeria, Twitteriä, Facebookia, Pinterestiä, Google Plusaa. Tämä ei välttämättä ole tarpeellinen, että sinä voit ottaa sen pois sieltä häiritsemästä tai antaa vaan olla. Sitten pystyt lisäämään sijainnin, eli jos sinä lisäät sinun blogitekstiin sijainnin, niin sit se, jos sinä haluat, että ihmiset näkee sen, niin sinun pitää pistää tämä sijaintikohta päälle. Sitten sinä pystyt pistämään kirjoittajan profiilin viestin alle. Tulee just tommoinen boksi. En tiedä, miten iso kuvaus sinne tulee siitä profiilista, mutta voi olla ihan hyvä pistettämään, jos on paljon kirjoittajia päälle. Ja sitten tietenkin tämmöinen, että näytä mainoksia blogitekstien välissä. No, tällä kohdalla et tee mitään, ellei sulla ole AdSensea ja sitten sulla ei ole blogia hyväksytty sinne AdSenseen. Eli sä et pysty tekemään mainoksia sun blogiisiin, niin tästä ei ole mitään hyötyä. Tää voit pistää päälle tai antaa olla päälle. No, näköisesti pystyt pistää sitä päälle, jos sulla ei olekaan. Että on AdSenseen liittynyt, no. Kyllä ei mitään. Niin tässä just lukee, että sinun on luotava AdSense-tilitulot väliin ennen kuin voit määrittää upotettuja mainoksia. Mut joo, tässä ei sen enempää. Näin tosiaan pystyy vetämään, miten haluat. No miltä susta tuntuu itse, miten sinä haluat. Että mitä itsestäsi tuntuu parhaimmalta, että onko kellonaika ylhäällä ja kirjoittaja ylhäällä vai miten. Että kommentit alhaalla tuntuu ylhäällä tai niin poispäin.
että mikä sinusta tuntuu itsestäsi parhaimmalta. Että muokkaat sitä mukaan, mikä sinusta tuntuu toimivan parhaiten. Sitten vaan kun olet tehnyt muokkauksia, niin tallennat. Siinä menee jonkun aikaa. Sitten vaan tallennat asettelun. Ja sitten tämä viimeinen, eli alatunniste täältä, mikä on pätkät nimeltä nimeä. Niin siitä sä pystyt tekemään, niinku, just esimerkiksi niinku mun random time, missä on, että kuvat, tapahtumat, ideat, vai miten se meni, niin ovulientti ja käännös, ukitsevane, niin se on just tänne kirjoitettu. Eli niinku on just tekijänoikeudet, se on valinnainen. Että siinä katselut, siinä on aina tämä blokkerin teema, niin kuka tarjoaa sisällön. Tähän tosiaan kun kirjoittaa, niin se tulee suoraan tähän esikatseluun. Että sinne ei tarvitse itsekään lisätä pistettä, kun se lisää automaattisesti sinne pisteen. Sinne kun kirjoittaa vaan, niin se tulee tähän. En muista, oliko tässä mitään kirjeenrajaa. Oli siinä näköjään. Se ei nyt tee enempää niitä. Joo. Eli on se kyllä aika paljon, mitä sä pystyt tekemään. Niin ei siinä ole mitään hätää. Tähän tosiaan voit tehdä pienen tekijäoikeustekstin, että esimerkiksi kaikki ulkoasujen oikeudet kuuluvat, no kenelle se blogi kuuluukaan tai sille blogin nimelle, että esimerkiksi kaikki ulkoasut kuuluvat Hugisoanen blokkeropetukselle, muokkaukset kielletty, mitä siellä, tähän voi kirjoittaa pienen tekstin, mutta tätä ei tosiaan kovin moni huomaa, kyllä se on kumminkin siellä blogin alhaalla, niin sitä ei pysty siirtymään sieltä ylemmäs, painetaan peruuta ja sitten ruveta vaikka näitä kätkettejä käymään läpi, eli siellä pystyt aina lisäämään uuden kätketin painamalla just näitä lisäkätket linkkejä. Siitä aukeaa tämmönen pikkunen ikkuna ja sitten täältä löytyy just näitä kätkettejä. Ja tässä ensimmäisenä on just perus, eli täällä on lähinnä näitä blokkerin kautta Googlen omia kätkettejä, sitten muita laajennuksia. Ei kiitos, ei jäänyt tätä sivua. Täällä on vähän lisää näitä blokkerin, eli videopatkiyhteydenottolomake Wikipedia, ja sitten täällä on jotain näitä tämmösiä joidenkin ihan tuntemattomien näitä tekemiä kätkettejä. Että osa näistä ei toimi, jos sinun blogisi, tai no tässä lukee, että kolmannen osapuolen toimivien kehittäjien luomat kätketit saattavat heikentää blogitietosuojaa käyttömukavuutta, kun blogia luetaan HTTPS-yhteyden kautta. Ja osa ei edes näy, jos sulla on toi HTTPS käytössä, eli asetuksissa pitää käydä muokkaamassa pois päältä. Esimerkiksi tämä videopalkki, tämähän ei toimi, jos sulla on tämä HTTPS päällä. Sitten sä pystytkin lisäämään täältä omia. Eli sun pitää niinku, en oikein itsekään tiedä, miten tämä toimii. Että sun pitää johonkin omalle nettisivulle tämä tehdä ja sitten sun pitää hakea se sieltä. Mutta en ole ikinä käynyt mieskään, että tekisi oman kätketin ja yrittäisi saada sitä omaa blogia. Mutta mennään takaisin tänne perus. Et ensimmäisenä tässä on just AdSense nämä aakkosjärjestyksessä, niin no tällaisia et tee mitään, jos sulla ei ole AdSense-tiliä ja sun blogisi ei ole hyväksytty sinne AdSense-mainosohjelmistoon, niin sitten et ollut tää. Sä pystyt lisäämään sinne blogitekstisuosituksia, että pystyt sinne valitsemaan just mielenkiintoisia tekstejä blogistasi, mitkä sit näkyy just siinä kätketissä. En käy näitä kaikkia läpi, että tutkikaa itse, mutta mie itse tosiaan näytän nyt, mitä mie suosittelen. Eli tämä blogihaku, mikä tässä nyt on. Niin tätä suosittelen, mutta tätäkin vasta siinä vaiheessa, kun sulla alkaa olemaan niitä tekstejä, se 100 kappaletta, tai no 50 kappaletta. Tämä blogihaku on ihan hyvä siitä, että sinne kirjoittaa vaan sanaa, ja sitten se näyttää kaikki blogitekstit, missä on käytetty sitä sanaa. Eli tosiaan tätä suosittelen. Tietenkin no, en tiedä, että onko siitä niin paljon hyötyä jossain grafiikkablogissa, kuten minun random timeissa, mutta miten se on siitä tuntuu, niin se voit lisätä, klikkaat vaan tästä otsikosta kelaa hetken, sit sä pystyt muokkaamaan sitä asetuksia, että tässä pystyy vaan muokkaamaan niinku otsikkoa. Sit sä vaan tallennat ja se ilmestyy sinne. Ja jos se on väärässä paikassa, niin sä pystyt siirtämään sitä raahaamalla edelleenkin. Sit taas lisätään katketti, niin itselläni tää HT, eli nyt oltiin tossa blogihaussa, niin sit seuraavana HTML kautta JavaScript. Niin tämä on mulla erittäin paljon käytössä, et tällä minun esimerkiksi kaikki ne, kun mulla on siellä sivupalkissa näitä linkkejä niihin nettisivuihin ja niin poispäin, niin ne on kaikki just täällä HTML tehty. Tätä kun painaa, niin se pystyt määrittelemään otsikon, pistämään sisällön. Se pystyt joko tekemään tähän niinku pelkkää tekstiä, muokkaa, tai sitten niinku muokkaa HTML-koodia. Muotoiltu teksti tai muokkaa HTML-koodia. Sitten tosiaan käytetään vaan lähinnä tätä HTML-puolta, koska muotoiltu teksti on myös toinenkin katketti olemassa, niin
käytän tätä HTML:ää, avataan HTML:ää. Mennään takaisin. Sitten sieltä pystyt lisäämään tämän profiilin takaisin. Eli täällä tosiaan, jos sä poistit jonkun katketin, minkä sä haluatkin takaisin, niin se kaikki löytyy täältä. Eli just täältä löytyy tämä just profiili, mikä poistettiin aikaisemmin tässä videossa. Sitten täältä löytyy tietenkin tämä blogiarkisto. Joitakin näitä katketteja pystyy lisäämään useamman, mutta joitakin pystyy lisäämään vain yhden. Se kannattaa pitää mielessä sitten. Ja pystyt lisäämään toisen sivun ylätunnisteen. Se on aivan sama kuin se aikaisempi. Mennään takaisin. Yksi hyvä, mitä suosittelen laittamaan blokkereisi, on tämä lukijakatketti. Eli ihmiset pystyvät suoraan sinun blogistasi ruveta seuraamaan blogiasi. Mutta tietenkin tämä ei ole pakollinen, että lukijat pystyvät liittymään lukijoiksi menevällä sinun blogisi etusivulle, kopioimaan sen osoitteen ja menemällä tuonne lukijat kohtaan ja sieltä lisää blogin lukulistaa ja liittämään sieltä osoitteen ja niin poispäin. Kuvaa. Eli se pystyy lisäämään jonkun pikkukuvan. Eli pystyy tietokoneita lisäämään ja sitten verkosta. Sitten se pystyy pientämään sen sopivaan kokoon. Eli kuva, teksti ja otsikko ja sitten linkki, mihin se halutessasi vie. Miten nyt tätä käyttänyt oikein koskaan? Sitten täällä on tunnisteet. Eli tämä on just semmoinen lista, mikä on se minun random tai missä oikealla puolella ihan, ei ihan alimmaisena, että sen alla on toi katsontamäärä, mutta siinä kumminkin on nämä kaikki tunnisteet ylimaallinen ja niin poispäin. Että niitä klikkaamalla pääsee selaamaan niitä blogitekstejä, missä käytetään just sitä tagia tai tunnistetta. Ja siellä pystytään potkaamaan otsikkoa, pystytään valitsemaan näyttöasteet, kaikki tunnisteet tai valitut tunnisteet. Itse olen käyttänyt nykyään tuota valitut tunnisteet, koska mulla näitä tunnisteita on niin sairaasti. Kannattaa näissä tunnisteissakin sit muistaa se, että yhteen blogitekstiin sä pystyt laittamaan 20 tunnistetta, ja sulla blogissa pystyy kaiken kaikki olemaan 5000, eli kannattaa se pitää mielessä. Sitten tosiaan, jos otat tämän valitut tunnisteet, niin pystyt täältä muokkaamaan, mitkä tunnisteet näkyy, ja avaat täkkäät pois, tai otat ne sinne, mitkä ei ollut siellä ja niin poispäin. Se pystyt valitsemaan kaikki tai ei mitään tuossa nopsaan. Sitten se pystyt valitsemaan lajittelu, että onko se aakkosjärjestyksessä vai taajuuden mukaan. Että itselläni olisi aakkosjärjestyksessä. Sitten se pystyt valitsemaan, että miten se näyttää. Näytetäänkö luettelona vai pilvenä. Itse tämä pilvi on paremman näköinen. Siitä ei tule niin pitkä kuin luettelosta. Ja sitten se pystyt valitsemaan, että näyttää tekstien määrän tunnisetta kohden. Kun itselläni just näkyy ne numerot siinä tunnisteen jälkeen. Se on just tämä kohta. Joo, mennään takaisin, koska täällä ei paljon ole tunnisteita, niin tätä ei vielä tarvita, mutta sitten kun alkaa olemaan tosiaan paljon blogitekstejä, niissä on tunnisteita, niin sitten mä oon hyödyllinen. Tietenkin sä voit pistää ihan alusta asti tän olevaan blogissasi, mutta miten nyt tätä laitat tänne. Sitten se, tää sivut on aika hyvä, tai erittäin hyvä, että tämä kannattaa laittaa. Että tässä just näytän luettelo blogissa itsenäisistä sivuista. Tämä on just se kohta, että esimerkiksi random timeissa siinä on se tapahtumat. Maailmanvalloitusoperaatio plus viekku ja säännöt sun muut, niin se on just sivukatketti. Tässä kun vaan painaa, niin se taas avaa sen asetukset. Siihen pystyt täältä valitsemaan sen otsikon taas kerran. Siihen pystyt valitsemaan, mitä sivuja siinä näytetään. Et mullahan on just se yksi sivu tuolla on, niin laitetaan sekin näkyviin. Sitten se pystyt tämän etusivun nimeä vaihtamaan, eli itselläni just se tapahtumat tuossa kirjoitettu. Tämän pystyt muokkaamaan vaikka blogiksi, tai mikä sun sitten tässä tuntuu parhaimmalta. Sitten se pystyt lisäämään tänne ulkoisia linkkejä tänne kärkettiin. Näitä esimerkiksi just sinne SunTubeen Random Timeen mullahan on, ja YouTubeen on linkit. Niin tähän kertaan vaan sivun otsikon, ja sitten minne sen pitäisi viedä. Miten nyt laita? Tässä tosiaan sitten, jos sinä laitat näitä, ja ne on semmoisessa järjestyksessä, mitä sinä haluaisit, ne on, niin sinä vaan otat tästä kiinni ja raahaat sen. Välillä saattaa vähän kenkkuilla, että se ei välillä hyppää siihen kohtaan, mihin pitäisi. Kannattaa sitten vaan yrittää uudestaan. Että sinä pystyt tosiaan näitä muokkaamaan, mitä sinä haluat. Ja tässä just onkin vinkkinä, että sen kartketin ulkoasua pystyy vaihtamaan sen paikkaa just tässä mallissa, eli täällä taustalla. Eli sarkaimet, siirrä kartketti otsikon alle, linkki luettelu siinä kartketsivun rakenteeseen. Paita alkaa tallenna, se tallentaa sen. Ja nyt se tuli tänne otsikon alle, eli se näyttää nyt täältä tuossa ylhäällä, niin kuin random timeissa on. Tai sitten jos sä viet sen tänne sivupalkkiin, tallentaa asettelu, niin se näyttää sitten täältä. Eli esimerkiksi minulla on tämä sivupalkki, sivut, niin on käytössä siellä minun
positiivisuus on P:stä blogissani, koska siellä ei ole paljon sivuja. Mutta koska random timeissa vähän enemmän sivuja, niin sen takia on tuossa ylhäällä. Ja se näyttää mun mielestä paremmalta, kun on tuossa päällä. Mutta se on taas tosiaan makukysymys, että missä tie viet tuota. Eli te pistetään tuon alatunnisteen alle, vaan tätä sitten taas lisää karkettia. Ja rullataan sinne, missä me oltiin, eli sivut. Että sitten se seuraavana on linkkiluettelo. Itse en ole tätä linkkiluetteloa nyt pitkään aikaa käyttänyt, koska minä muutin kaikki minun linkkini HTML-koodiksi, eli semmoisiksi kuvalinkkeiksi. Tämä tosiaan, kun tässä painaa, niin se pystyy muokkaamaan otsikon ja valitsee paljon näytetään kohteita lajittelun. Ja sitten tietenkin sivuston nimi ja sitten urosote. Ja sitten se on täyttänyt nämä kaksi kenttää, niin pistää tuossa lisää linkkipainikkeja. Sitten se pystyy lisäämään toisen sivuston ja toisen sivuston. Ja niin poispäin. Sitten kun sulla olet lisännyt sivustoja, niin tähän alle tulee listaa, niin sä pystyt muokkaamaan sitä listaa, että sinne tulee just niinku blogin sivuston nimen, tai minkä sinne laitatkaan, nimen eteen tulee nuolia ylös tai alas, ja niitä klikkailemassa pystytkö nostamaan sitä ylemmäs tai laskemaan sitä alemmas, jos sieltä laitetaan, älä laittelee päälle, että muutenhan tämä just laittelee aakkosjärjestyksessä tai käänteisessä aakkosjärjestyksessä. Itse suosittelen, älä laittelee, laittelet itse. Mennään takaisin, kun ei nyt lisätä tuohon mitään, niin sitä turha laittaa tuonne blogiin. Sitten tosiaan tässä on teksti. Eli tätä olen just käyttänyt siihen vasemmalla olevaan kauheeseen valitusviestiin. Eli tämä on niinku, tää pystyt muokkaamaan myös HTML-koodia tai muokkaa tekstiä. Tämä on melkein sama asia kuin se HTML. Itse näillä ei ole mitään eroa, mutta olen tosiaan käyttänyt tätä sinne vasemmalle sivulle olevaan valitusviestiin, niin kuin jotkut sitä kutsuvat. Ja se syy, miksi minä käytän tätä, enkä sitä HTML:ää, vaikka nämä on täysin sama, on johtuu tästä gadgetti, kun tähän tulee tämä gadgetin nimi. Niin mä pystyn helpommin näkemään, jos minun pitää mennä muokkaamaan jotain kuvalinkkiä. Niin minä helpommin näen, aha, tuossa HTML, niin se on tuolla. Kun mulla on vaan tämmöinen yksi teksti tällä hetkellä, yhdessä vaiheessa niitä oli useampi. Mutta kumminkin mä näen nopeammin, mä tuun tänne blogiin vilkaisen, aha, tuolla HTML, se varmaan on tuossa, koska se oli viides ylhäältä laskettuna. Niin sitten taas toisaalta, jos siellä olisi jotain tekstejä, niin no tää on kyllä makukysymys, että itsestäni se on helpompi. Jos siinä on vaan pelkkää tekstiä, niin se on voi yhtään määritä teksti, kätketti. Jos siihen tulee jotain HTML-koodeja, linkkejä, niin sitten se on se HTML. Tämä on tosiaan makukysymys, miten haluaa tehdä. Tässä pystyt valitsemaan suositut tekstit. Eli sitä näyttää sun blogissa suositumpien tekstien luettelon. Miten en ole tätä koskaan käyttänyt, mutta olen nähnyt, kun blogeilla on näitä käytössä. Mutta tietenkään no, grafiikkablogille tämä ei välttämättä ole kovin hyödyllinen, koska ne blogitekstit yleensä on just sitä, että nyt tuli tehtyä näin ja näin monta uutta ulkoasua ja näin monta uutta avaa, niin että jos siellä tulee jotain muuta, esimerkiksi just juttua koulukiusaamisesta, jos siinä tulee just tämmöisiä juttuja, vähän muutakin omaan elämään liittyen, niin sitten saattaa tämä suositut tekstit olla ihan hyvä. Mutta itse en ole koenut random tai mitä tämä tarvii, ja sitten tosiaan sillä mun toisen blogilla on niin vähän käyntikertoja, niin sillekään ei ole järkevää hankkia. Blogin tilastot, tämä on ihan kiva, tämähän on mun random timeissa siellä ihan tunnisteiden alapuolella. Ja se pystyt niinku just laittamaan näkyviin, että paljon sinun blogiasi on katsottu koko aikana, tai viimeisen 30 päivän aikana, tai viimeisen viikon aikana. Että se pystyt muokkaamaan otsikkoa, ja sitten pystyt vaihtamaan tätä tyyliä. Ja itsellä on ihan jotain ylimmäinen, että pelkkä lukumäärä. Ja sitten se tosiaan pystyt muokkaamaan, että onko se musta vai valkoinen läpinäkyvä just tämä kaavio tässä, ja niin poispäin. Sitten pystyt just näistä pystyt animoimaan laskimen. Että animaation nopeus riippuu sinun katselujen tiheydestä ja sen tunnistaminen on vaikea, jos liikennemäärät eivät ole suuria. Se on taas ihan itsessäkin, että missä tykkäät. Että itse tosiaan mulle riittää pelkästään tämä lukumäärä. Mutta joo, mennään takaisin. Sitten pystyt lisäämään blogiluettelon. Siinä tosiaan näytetään, että mitä suosikkiblogeja sinä luet. Se muistaakseni pystyt valitsemaan. Ja tässä on asetuksia. Pystyt valitsemaan, että kaikki blogit tai monta blogia sulla on. Että jos sulla on miljoona blogia lukulissalla, niin sitten kannattaa tätä määrää muokata. Mutta joo, mennään takaisin. Seuraa sähköpostitse. Tämä oli alkuaikoina oli random timeissa, mutta kukaan ei käyttänyt tätä, niin minä poistin tämän. Tämä on tosiaan semmoinen
se vie uudelle sivulle ja sinä syötät sinne sun sähköpostiin. Ja sun pitäisi ruveta saamaan sähköposti-ilmoituksia teksteistä, mutta itselläni on ainakin se ongelma, kun viet sitä tosiaan testasi omalla sähköpostillani. Ja mutta saattoi tulla päiviä blogitekstin julkaisen jälkeen vasta ilmoitus sähköpostiin siitä postauksesta, niin minä otin sen pois käytöstä, koska ei se ole kenenkään edun mukaista, että tulee 2 päivän tai 3 päivän blogitekstin jälkeen. Blogitekstin julkaisun jälkeen sitten vasta ilmoitus sulle sinun sähköpostiin siitä tekstistä. Sitten ainetiedosto, lisää sisältöä blogisi RSS ja Atom-syötteen avulla. Tässä mulla ei mitään hajua, en osaa kertoa tuosta sen enempää. Sitten tässä on logo, eli pystyt kertoa, että olet bloggerisen lisäämällä logosivullesi, eli bloggerin logo. Eli tämä on vähän itsessäni vähän turha, varsinkin jos sinä meet tuolla bloggerin valmiilla urlilla, eli siinä tulee se blogspot perään, koska en usko, että kukaan, joka rupeaa grafiikkablogia pitämään, on valmis maksamaan esimerkiksi 14€ vuodessa niin kuin omasta muokatusta urosotteestaan. Varsinkaan, jos sille rahalle ei saa vastinetta. Ja varsinkin, jos sinä olet alaikäinen, jolla ei ole mitään tuloja muuta kuin ehkä viikkoraha, mikä on ehkä 2€ viikossa. Niin. Tämä logo ei ole myös mitään järkevää. Mut sitten seuraavana tämä kysely. Tämä kysely on ihan hyvä sinänsä, jos te aiotte suunnittelemaan tämmöisen nopean kyselyn tekemistä. Mutta tässä on se huono puoli, että nämä vastaukset ei tässä kyselyssä tallennu yhtään minnekään. Eli ennen kuin sä poistat tämän gadgetin, niin sun pitää muistaa ottaa ne äänestyksen tulokset ylös. Itse suosittelen tosiaan, että jos sä haluat niinku kyselyn tehdä ja sun olisi tarkoitus säilyttää ne vastaukset jonkun aikaa, niin suosittelen käyttämään nyt, kun sulla on tämän Google-tili. Niin menemään Google Driveen, ottaa sieltä lisää ja sieltä sitten Google Forms, eli tämmöinen Googlen kyselylomake tehdä asiasta. Itsekin olen paljon näitä Google Forms-kyselyitä käyttänyt, esimerkiksi vuoden 2014 joulukalenterissa käytin, että jos ajattelin, että te kysytte muuta kysymyksiä, niin sitten vastailen niihin, mutta sekin otti vähän, se meni vähän blöriinäksi, mutta siinä Google Formsissa on se hyvä puoli, että sä pystyt upottamaan sen blogitekstiin. Niin sä pystyt upottamaan sen just esimerkiksi, teet semmoisen pienen blogitekstin, että kysyt, että hei, että mulla olisi tämmöinen ja tämmöinen kysymys, että tuossa ollaan toi kysely, niin jos sä vitti sitten vähän vastailla sinne mielipiteitä ja niin poispäin. Ja sitten siinä on myös Formsissa se hyvä puoli, ainakin yhdessä vaiheessa oli. En tiedä, onko se enää mahdollista, mutta sä pystyt muokkaamaan sitä kyselyä senkin jälkeen, kun joku oli siihen vastannut. Että tämä blokkerin kysely, niin sä pystyt tätä enää muokkaamaan sen jälkeen, jos joku yksikin ihminen on siihen vastannut. Eli esimerkiksi, jos sä teet kyselyä ja sä unohdat sieltä yhden vaihtoehdon, niin no, tee uudestaan. Google Formsin vastaukset, niin tallentuu sinne Google Driveen omana semmoisena, sanotaan nyt Excel-taulukkona, ihmiset varmaan tietää, mikä on Excel, Microsoftin Excel, niin Googlella on tämmöinen omansa, niin ne tallentuu semmoisena, jos sä pistät sieltä asetuksista muistaakseni, niin kyllä pitää pistää se itse päälle, että se tallentaa semmoiseen muotoon, mutta itse tykkää siitä Google Formsin tekemisestä enemmän, vaikka se onkin vähän työnäämpää sitten, mutta sitten siinä taas pystyt siihen muokkaamaan sen oman näköiseksi, ja pystyt laittamaan sen kuvan taustalle ja niin poispäin. Mutta joo, ehkä mulla tuossa kyselystä nyt välisty tarpeeksi. Seuraavana on tilauslinkki. Itse en ole tätä käyttänyt koskaan syötteen lukija. Muistaakseni tarkoittaa, jos näitä RSS-syörejä meitä, niin en tiedä kukaan niitä käyttäisi. Itse en ole tätä tilauslinkkiä laittanut blogiin, enkä siitä osaa sen enempää kirjoittaa. Plus yksi painike, eli Google Plus painike. Eli tosiaan vierailevat pystyy nopsaa painamalla lähettää omalle Google Plus-tililleen. No, miksikään niitä Facebookissa sanotaan viesti ja niin poispäin. Sitten se pystyy lisäämään Google-kääntäjän sinne. Google-kääntäjä, joka nyt tietää, miten Google-kääntäjä kääntää. Tämä voi olla hyödyllinen tai se ei välttämättä ole. Sitten luettelo, eli lisää luettelo suosikkikirjoista elokuvissa muusta mukavasta. Eli tämä on vaan tämmöinen luettelo, tekstiluettelo. Siellä pystyt tämmöinen vaan tekemään siihen kohteita. Siellä pystyt editoimaan, deletoimaan, siirtämään.
nuolista painamalla sit järjestystä ja niin poispäin. Se voit valita paljon näytetään kohteita jättämällä tyhjäksi. Se näyttää kaikki kohteet, pystyt laittelemaan, otsikoimaan. Mennään takaisin. Eli tosiaan luettelo on semmoinen pikkuinen lista. Tota luettelua voi vaikka käyttää esimerkiksi, jos sä teet tilausulkoasuja, tilausavoja ja niin poispäin, niin se pystyt just luettelemaan tuolla sinun blogissasi, että kuinka monta on jo jonossa. Google Plus-seuraajat, näytä Google Plus-palvelusi yleisö. No itse en tästäkään osaa taas sanoa yhtään mitä, kun en ole käyttänyt. Google Plus-merkki, kerro vierailu, että olet Google Plus-palvelussa, poispäin nimeä. Näitä blogisi määritystiedot. Eli tämä on just se, mikä täällä alhaalla alatunnisteessa. Ja sitten siellä pystyt lisäämään nykyään tämmöisen ilmoittain väärinkäytöstä painikkeen. Blogisi, että tämähän pitäisi nykyään, en muista, onko se joku vitsi vai mikään, niin tämmöinenhän pitäisi nykyään melkein kaikkialla olla. Ja tässä kun vaan painaa, niin sitä ei pysty muokkaamaan mitenkään. Tallennetaan vaikka, katsotaan minkä näköinen se oikeasti on. Näin. Sitten tulee tämmöinen ilmoita väärinkäyttölinkistä. Sitten kun painaa, niin se vie blokkerohjeisiin, että tässä pystyy just valitsemaan ja niin poispäin, että tässä pystyy just näin, niin poispäin. En ole ikinä tätä joutunut käyttämään niin poispäin. Enkä ole oikein nähnytkään missään blogeissa tätä käytettävän, että sinänsä. Niin, nyt kun ollaan tässä blogisivulla, niin tässä näette varmaan nämä pikkuiset työkalut, niin nämä on tosiaan muokkapainikkeita, niin kuin tuossa näkyy. Ja siitä klikkaamalla se avaa sen gadgetin nämä asetukset, että se pystyy just muokkaamaan nopsaa näitä tallentaa. Ja sitten vaan päivittää sivun, niin sitten se on, muokkaus on tehty. Mennään takaisin tänne, oliko täällä vielä muita laajennuksia, kun ne on perus on nyt käyty. Älä videopalkki, tosiaan näyttää YouTube-leikkeitä. Ei tarvitse poistua sun nettivuulta, pystyy lisäämään Wikipedian. Pystyy hakemaan myös Wikipediassa artikkeleita, kun on kokonaisia tekstejä helposti, nopeasti ja kätevästi itselleen käyttää. Mutta sitten voit lisätä, jos haluat, että ihmiset ottaa sinuun yhteyttä vaikka sähköpostitse tilausten suhteen, niin sinä pystyt tekemään tämmöisen yhteydenottolomakkeen. Siinä on vaan, pystyt muokkaamaan otsikkoa. Laitetaan nyt sinne blogiin, kun en tätäkään ole käyttänyt ikinä. Joo, sitten tulee tämmöinen, että lisät nimeen. Tämä on nimi pakollinen. Pystyt lisäämään sähköpostin ja ilmoitus. Ja sitten se pitäisi lähettää tälle blogin pitäjälle tuon. Niitä en ole tätä aikaa käyttänyt, että en sitten tiedä. Se voi olla hyvä, mutta se voi olla huono. Et tuleeko siitä väärinkäyttöilmoituksia? Sitten tämä ilmoita väärinkäytössäkin on vähän silleen, että tuleeko siitä turhia ilmoituksia sitten ihmisiltä, niin itse en sitäkään myös halua laittaa omaan blogiini, koska siellä on käy aina välillä näitä äidin pieniä kullanmuruja vähän purkamassa omaa pahaa mieltänsä, niin en jaksaisi ruveta perättömiä väärinkäyttöilmoituksia setvimään Googlen kanssa, koska Google on välillä vähän muutenkin hankala. Mutta joo, tässä oli tämä ulkoasu, tämmönen esittely, että tosiaan kannattaa näihin itse tutustua, muokata, testata. En muista sanoiko, onko sanonut edellisissä videoissa, mutta kannattaa tosiaan tehdä toinenkin blogi. Eli se, että onnistutaan, että kun painat tästä jos nuolesta, niin täällä on uusi blogi, mikä on samankaltainen sinun pääblogin kanssa. Mutta sitten tällä toisella blogilla sinä testaat näitä kaikkia uusia gadgetteja, testaat uusia HTML-koodeja ja tämmöistä. Koska se, että sinä teet sen suoraan sinne sinun omaan blogiisi ja sitten se hajottaa jotain. Niin kuin esimerkiksi mulla kävi just se, en tiedä, se saattoi johtua jostain minun omasta HTML-lisäyksestä, mutta itselläni kävi just random timing kanssa yhdessä vaiheessa se mobiiliversion kanssa, että se näyttää etusivulla kaikki tekstit, mutta sitten jos sinä klikkaat blogitekstiä, niin se ei avaa sitä. Siinä ei tule kuvia, siinä ei tule tekstiä, siinä ei tule mitään. Sama juttu oli sivujen kanssa. Niin minä uskon, että minä olen itse tehnyt sille jotain, että minä olen itse sen rikkonut, ja siihen auttoi ainoastaan se, että minä rakensin minun teemani ja rakensin sen kokonaan uusiksi. Kannattaa tosiaan tehdä se harjoitusblogi ja sitten tosiaan käyttää mobiilia apuna kaikissa muokkauksissa. Että tosiaan käyt katsomassa sen mobiiliversionkin, koska ainakin itselläni suurin osa katseluista on, tai on melkein
suurin. Se vähän vaihtelee, riippuu minkälainen tapahtuma kyseessä. Mobiili on noussut erittäin paljon katseluissa. Se kilpailee just tietokonekatseluiden kanssa. Niin tosiaan kannattaa kaikki asetuksen muokkaukset niin käy myös mobiilissa katsomassa. Mutta ei tällä kertaa muuta, että seuraavalla kerralla mennään tuohon teemaan. Ja sit varmaan voitaisiin vähän käydä läpi noihin sivuihin liittyviä HTML-koodeja, että mistä on hyötyä esimerkiksi grafiikkablogissa. Mutta se olisi tällä kertaa. Moro!